Täällä meillä on tämmöinen polkupyörien akuille tarkoitettu latauskaappi, jossa meillä on ajatuksena se, että tämä olisi paloturvallinen tapa ladata akkuja sisätiloissa. Täällä on useampi suljettu lokero, johon pystyy laittamaan akun lataukseen. Ja vikatilanteessa, jos vaikka se akku syttyy palamaan, niin tämä kaappi osaa sen sammuttaa. Eli täällä on vettä sisällä, jolla se tukahduttaa sen palon sieltä, siitä yksittäisestä lokerosta. USG on EU-rahoitteinen projekti, joka on alkanut vuonna 2020 ja kestänyt vuoteen 2024. TVT-asunnot on täällä Mäntymäen alueella testannut ja suunnitellut erityyppisiä ratkaisuja sähköisten ajoneuvojen latausratkaisuiksi ja myöskin pyrkinyt edistämään niiden käyttöä. Taustalla on rakennus, joka on toiminut meillä testikohteena tämmöisiin kevyiden sähköajoneuvojen latausratkaisuihin liittyen. Ja osana näitä testejä sinne talon katolle asennettiin viime talvena aurinkopaneelit. Ja ajatuksena on se, että näillä paneeleilla tuotetaan niiden latauslaitteiden käyttämä sähkö. Aurinkosähköjärjestelmä eroaa sillä tavalla meidän normaalista aurinkosähköjärjestelmästä, mitä muihinkin kohteisiin on asennettu, että tässä kohteessa osaksi järjestelmää asennettiin myös akusto ja päästään testaamaan sen akuston vaikutusta tämän aurinkosähkön hyödyntämiseen. Tämä Mäntymäen alue, jossa me nyt ollaan, on yksi TVT-asuntojen merkittävimmistä viime vuosien kehityskohteista. Tälle alueelle rakentuu yhteensä noin 500 asuntoa ja iso osa näistä asunnoista onkin jo valmiina ja asutettuina. Taustalla vähän näkyykin rakennustyömaata, niin siellä vielä viimeisiä taloja tehdään ja oikeastaan vuoden päästä täällä pitäisi aika hyvin jo olla kaikki rakennukset pystyssä.